Rolle valmistaa pizzaa kiviuunissa, mutta Siiri haluaa syödä sen kotona. Ja Siiri pitää pizzasta, joka on lämmin, sen pohja on rapea, täyte sopivan kostea. Nam. Mutta miten kiviuunipizzaa voisi syödä kotona? Rolle tuo kiviuunin Siirin kotiin. Valmistetaan yhdessä pizzaa, kodikkaasti kiviuunissa. Mutta kiviuunin lisäksi kotiin ei sitten muuta mahdukaan. Totta. On syytä etsiä parempi ratkaisu. Voisiko Rolle tarjota pizzan Siirille netissä? Ei. Siiri saa mahanpuruja, jos hän syö iPadinsa. Eli ei onnistu. Vatsa murisee edelleen. On todellakin syytä etsiä parempi ratkaisu. Entä jos Rolle paistaa pizzan pizzerian uunissa ja valmistaa laatikon, jossa hän voi viedä pizzan Siirin kotiin? Mutta pizzoja on pinossa monta. Menevätkö ne lyttyyn? Eivät mene. Aaltopahvi on painoonsa nähden jäykkää ja kestää isonkin pizzapinon painon. Entä jos pizza jäähtyy matkalla ja muuttuu kylmän kosteaksi roiskeläpäksi, jota eivät syö edes kulkukoirat? Aaltopahvi eristää lämpöä hyvin ja imee kosteutta juuri sopivasti pitääkseen pizzan mahdollisimman pitkään maistuvana. Laatikko on todellakin olemassa sitä varten, että sisältö, pizza, maistuisi kotona. Ja pizza oli hyvää. Mutta mitä pahvilaatikolle tehdään? Aaltopahvi on valmistettu kierrätettävästä kartongista ja lähtee mielellään uudelle kierrätyskierrokselle kartongin keräysastiasta. Tiesitkö muuten, että pienenkin pizzapalan heittäminen roskikseen aiheuttaa paljon suuremman hiilijalanjäljen kuin pizzalaatikko? Pizzalaatikko on sankari. Se uhraa itsensä sinun ja pizzan vuoksi. Siksi, että ruoka menisi uunista vatsaan asti.